Tämä seuraava laulu on asiasisällöltään todella vakava. Nimittäin tämä on sellainen tavallaan myöskin tämmöinen pro-miehet kiertue, koska henkilökohtaisesti mua ottaa päähän, kun nykyään naiset rääkkää miehiä. Kyllä. Turpaan tulee mennen tulleen. Tämä taitaa olla tämä lava ainoita paikkoja, missä pääsee sitten osoittamaan mieltään. Ei vaan leikki sikseen. Kuunnelkaapas naiset, kuinka romanttinen voi olla pomarkkulainen harjateräs. Tämä laulu on nimeltään Sua muistoistani pois en saa. Sankarisi olla sain, vaik huutoni on päivälle. Säilyy mielessäni hetki arvon käy. Sen kadotin, kun sähläsin. Olin lopultakin oppipoika vain. Go.